Moikka! Mä olen Krista Vajanto, mä olen arkeologi ja mä työskentelen Kalevalaisten naisten liiton maalöydöstä korruksi -projektissa. Ja tää on 2-vuotinen tutkimusprojekti, jossa yhdessä roolissa on rautakautiset, metallinetsinnässä löytyneet korulöydöt ja sitten jälkivaiheessa tutkitaan myös esihistoriallisia tekstiilejä. Ja nyt mä ajattelin esitellä vähän mun omia muinaisvaatteitani, jotka on siis inspiroitu rautakautisten tekstiilien mukaisesti ja jotka mä olen itse valmistanut ja värjännyt luonnonväreillä. Mulla on tässä päällä tällainen villamekko, jonka mä olen värjännyt kivenkarven jäkälällä. Ja tästä saadaan tämmöinen kaunis punaruskea väri, joka kestää tosi hyvin aikaa ja auringon ultraviolettivaloa. No niin, sitten tämä mun villamekon alla, niin täällä on pellava kankaasta valmistettu tällainen ihan täyspitkä, pitkähihainen alusmekko. Ja jos ajatellaan arkeologisia löytöjä, niin pellava- tai nokkoskangas mekoista ei ole säilynyt kuin vaan ihan pienen pieniä määriä. Ja valtaosa arkeologisista rautakauden tekstiileistä, jotka meidän päivimme on säilyneet, niin ne on tosiaan villakangasta. Ja villakangas on säilynyt ainoastaan pronssin yhteydessä tai kupariyhdisteiden yhteydessä. Ne on tehneet maan niin myrkylliseksi, että mitkään mikroobit ja lahottajasienet eivät pääse tuhoamaan niitä kankaita, vaikka ne kankaat on ollutkin 1000 vuotta siellä maan uumenissa. Ja sitten voisin ehkä kertoa vähän näistä, mitä koruja mulla nyt on päällä tässä. Eli mulla on täällä tällaisia pronssisia koruja, keskikilvelliset pronssisormukset, sitten pronssivartaista kierretyt tuollaiset rannerenkaat, sitten mulla on pronssinen tuurivasara ja sitten mulla on täällä tällainen helminauha, jossa on hopeafiligraani helmiä ja noita lasimassa helmiä. No mutta tähän rautakauden naisen pukuun kuuluu todennäköisesti paljon enemmänkin, tai ainakin sellaisiin juhlapukuihin, ja me tiedetään se siitä, että koruvarustus ei ollut ihan näin surkea, mitä mulla nyt tällä hetkellä on päällä. Eli ainakin rikkaimmilla naisilla oli myös noita peploshameita, joka on tällaisista suorakaiteen muotoisista kankaista valmistettu vaate, jota pidettiin tämmöisen alusmekon päällä ja se yhdistettiin niin 2 kangasta olkapäältä yhteen. Mulla on tässä itselläni tämmöinen sininen peplosmekko, joka on värjätty indikopigmentillä. Tässä on olkasolkina tämmöiset D-tyypin kupurasoljet ja nämä on aika painavat ja niiden avulla sitten tämä mekko asettuu tosi nätisti päälle. Voisin nyt vaikka laittaa tämän mekon tästä ihan kohta. Ja kaikkein kätevintä on se, että jo ennen kuin tätä alkaa pukea, niin yhdistää etu- ja takakappaleen. Silloin tämä on kaikkein helpointa, tämän mekon sujauttaminen. Eli näin vaan tästä päälle. Noin. Otetaan vielä noin korut tuolta. Tuohon eteen, noin. Ja olkasuolet hyvin paikoilleen. Ja sitten seuraavaksi tähän pitääkin laittaa essu. Ja se oli sellainen varuste, joka oli sellainen joka naisen tärkeä vaatekappale. Eli mulla on täällä tällainen punaruskea essu, jonka mä olen värjännyt fermentoidulla paatsamankuorilla. Ja näissä kulmissa mulla on pronssispiraalikoristelua. Entisaikojen hienoimmissa essuissa oli paljon enemmän pronssispiraalikoristeita. Ja mulla on vaan tämmönen tosi vaatimaton tää mun essu. Tää pysyy paikoillaan tällaisen lautanauhan avulla, lautanauhavyön avulla, joka
joka tulee tähän vyötärölle. Näin ikään. Vyössä mulla on tämmöiset kulkuset, koska on ajateltu, että oli turvallista kulkea, kun ympärillä oli äänikenttä, josta lähti kaikenlaista kilkatusta ja kalkatusta, ja sitten se suojeli kulkijaansa tuolta kaikilta pahoilta hengiltä. No, tämä vyö nyt ei suostu oikein asettua. Noi, hei ja niistä pronssispiraalikoristeista. Mä voin esitellä, mulla on täällä kulhossa vähän lisää mun koruja ja tässä on tällaisia lisää tällaista spiraalikoristetta, mitä voisi vaikka sitten tänne esiliinan helmuksiin laitella useampia näitä spiraalirosetteja. Ja sitten saadaan vaatteen alahelmalle kaunista painoa, että se pysyy sille niin kuin suorassa ja vähän niin kuin muodossaan. Ei lähde turhaan hulmuamaan tuulessa. Mulla on täällä myös kaksi tällaista hevosen kenkä solkea. Tämä kuuluu mun viittaan. Voidaan kohta laittaa ton viitan päälle. Ja tämä kuuluu mun huiviin. No niin, nyt mulla on tällainen pellavakankasta valmistettu huivi. Ja sitten siellä on tollanen se pronssinen hevosen kenkäsolki, mistä mä tuossa äsken jo kerroin. Ja ei ihan tiedetä, että onko tällaisia päähineitä naisilla ollut, mutta jotain vastaavaa ilmeisesti on käytetty. Mun pukuun kuuluu lisäksi sitten vielä noi sääriseteet ja sitten viitta. Eli mä voin seuraavaksi laittaa vaikka sääriseteet. Ja nää on tällaista murtotoimikaskangasta, johon tulee tämmöinen niin sanottu, se on tämmöinen siksakkikuvio, näkyy ehkä jollain tavalla. Se aiheuttaa sen, että kangas on hyvin tällaista joustavaa joka suuntaan. Ja silloin kun sitoo noin sääriseteet jalkoihinsa, niin kannattaa tosiaan kääriä tämä ensin tällaiselle rullalle tämä kangas. Ja sitten vaan niin täältä näin nilkasta ylöspäin. Ja vähän sellaiselle siksakille, kun laittaa nämä, niin sitten nämä pysyy kaikkein parhaiten täällä paikoillaan. Nämä on värjätty morsinkokasvilla ja se on sellainen suomalainen kasvi, josta saa indikopigmenttiä. Elikkä siellä on nyt toisessa jalassa ja toi sääriside. Ja tämä sitten samalla tavalla, eli nilkasta täältä ylöspäin. Vähän pingottaa tätä säärisidettä koko ajan ja laittaa aina pikkasen siksakille. Niin se sitten tavallaan lukitsee itse itsensä tähän paikoille tämä kangas, eikä lähde valumaan alas. Nämä on semmoset noin 3 metriä pitkät, mitä mulla on, mutta jokainen sitten voi itsellänsä tehdä sen pituiset, kun tarvii. Näin. Elikkä nyt mulla on siellä vähän niin kuin siniset sukat. Niin ja hei, mitäs mulla sitten näissä ihan jalkaterissä on? Mä unohdin kertoa tuossa aikaisemmin. Mulla on siellä neulakinnastekniikalla tehdyt tollaset raidalliset sukat. Ja sitten tämmöset nahkatossut. Sitten mun pukuun kuuluu vielä tällainen villakankaasta valmistettu viitta. Ja hienoimmat naisten viitat oli sellaisia, että niissä oli näissä reunoissa upeat spiraalikoristeet ja saattoi olla täällä ylhäälläkin
pronssia, pronssispiraalia, mutta mulla nyt ei tässä ole. Mutta se ei nyt ei haittaa, koska mulla on tällainen hopeinen hevosen kenkäsolki. Voidaan laittaa se vaikka tänne johonkin. Noin. Nyt mä oon tämmönen rautakauden naisihminen. Elikkä kerrataan vielä vaatekappale. Villakankainen indikovärjätty viitta. Villakankainen indikovärjätty peploshame. Sitten täällä on kivenkarvejäkälällä värjätty vaaleanruskea alusmekko. Ja toi pellovainen alusmekko vielä kaiken alla. Morsinko värjätyt säärisiteet, neulakinnastekniikalla tehdyt sukat ja sitten nahkatöppöset. Ja tässä sitten on fermentoidulla paatsamankuorella värjätty toi esiliina ja matarajuurilla ja krappivärillä värjätty tämä lautanauhavyö.